kamera, että se pitää ottaa jollain vittu iPhoneilla. Et mun pitää vittu polttaa tämmöstä vittu bonusta. Että tää on mun mielestä ihan vitun perseestä, että niinku vittu tämmösiä takkeja pitää käyttää täällä. Kato vittu seiniä, kivistä tehty. Kato, joo, niin ja täällä on tämmösiä pöndejä, että niinku, et kyllä mä niinku Arton kanssa sekin, että niinku tää nyt niin joo, nyt niinku mennään saunaan ja vittu nää on ite lämmittänyt sen saatana puuklapeilla ja Boguetakaan ei ole. Et kyllä tää mua oikeesti aika paljon tympii. Vittu mankka, kato vittu 2000, vittu no saatana 90-luvulta saatana, että mä aika paljon harmittaa tuolla vittu puupölyä, kun mua chiikailee tossa koko aika. Artokaan ei tullut mua hakee vesitasolla. Mä oon aika varma, että se on siellä panee jotain saatana lappalaista, jotain niinku muijaa. Tai vanhaa rouvaa. Mä oon todella niinku pettynyt häneen, että se ei tullut hakemaan mua vesitasolla. Ja voguet jäi, korkkarit jäi, mun paljettimekko, se jäi. Ja mä oon päätynyt, mun piti mennä mökille. Ja se paljastuikin, että se on tämmönen paskasaatana läävä. Täällä ei ole marmorilattiaa, niin kuin mulle huijattiin. Täällä on paskanen vessa. Kärpäsiä tulee perseeseen. Täällä, siis katso, tämä koira. Piti olla puudeli. Mut se on vittu huijat. Joo, se on tämmönen vittu karvakasa. Et niinku, noin. Murisee mulle vittu kehtaatkin saatana, mene pois siitä. Lapsiakin vittu riittää, et Mä oon todella pettynyt. Mun botoksitkin menee ihan pilalle tän vitun bonuksen takia. Ja champagnea ei oo. Me joudutaan juoda vittu pirkka. Joo, koirakin vittu siellä murisee. Ihan päin helvettiin tää reissu. Meidän piti tulla mökille. Kato vittu mitä mulla on päällä. Et täällä piti kuulemma olla latotanssit. Mä otin kyllä niinku diskoa. Pirkka olutta. Vittu siellä joo, hyvä serkun naureskella siellä. Mä ihmettelen kyllä välit, että niinku, et mihin sukua mä oon joutunut. Mä oon siis todella pettynyt. Todella. Kaikki on mua huijannut. Et mä oon todella seiskaakaan vittu kuvaajia näyttää missään. Mä odotin todella paljon, että mä pääsin julkisuuteen Heinävedellä edes. Ja mulla piti olla täällä keikka. Ja mun jahti on kadonnut. Botoksit särkee nyt tässä vittu, kun pitää tässä avautua. Mä oikeesti vituttaa tää meininki, tää vittu onginnekin satana iskee. Vittu kato tätä mun serkkuvaa. Vittu. Artokin vittu saatana, joo oikeesti. Juliakin on jäänyt pois, mun sisko. Tuolla vittu narkkari istuu saatana vittu linnassa. Ja kato mua, minkä näköinen mä oon mun hiuspidennykset, kun mä olin tuolla pissalla. Koska mulla ei todellakaan kelpaa nää niinku vessat, missä kärpäset menee sun persäreikää. Mun piti mennä pissalle tonne. Kato. Tommosta niinku vittu ovee. Ja mitä vittu, säkin siinä hiplaat, mitä? Joo, tää vittu serkutkin viidellä, saatana kurkkaa, mene sitä helvettiin. Joo. No, mä olin tuossa pissalla. Ja asia meni näin. Mä menin vähän pidemmälle. Ja mä olin kuusen alla. Mulla oli nää 70 senttiset, 70 senttiset pidennykset tänne asti. Mä menin sit pissalle. Mulla oli vogue suussa. Ja sit tietysti koiperhoset saatana tuolla vittu pyörii, Tuli mun pidennyksiin, mä juoksin karkuun tosi nopea tietysti. Ja pidennykset tietysti jäi oksiin kiinni. Et siinä, totta kai mun pidennykset jäi sinne. Et kattokaa ihan oikeesti vittu millaista tää hiuskasa nykyään on. Että tää on niinku mun mielestä ihan naurettavaa touhu, et mulla on niinku kynnitti puolihiukset pois. Ja nyt meidän pitää vittu pallogrilli on tän kokonen. Tää niinku eri osissa lämmittää niinku safkaa. Et mulla ja Artolla, mehän asutaan Jollaksessa, niin meillä niinku napsautetaan näin, me saadaan ruuat tietysti valmiiksi. Se on tarjoilija ja kaikki on, no mut ei siitä enempää. Ja hetki.
nenä kusittaa. Ja meillä on niinku tämmönen pallogrilli. Vittu, mä oon venannut tässä 2 tuntia sitä ruokaa. Siinä oli maissia, herkkusien ja pihviä. Tässä on kestänyt 2 tuntia, eikä mitään tapahdu. Kiitos mun serku, jolla on tämmönen puudeli. Vittu saatana, siinäkin kusetti, sillä piti olla niinku aito puudeli, mutta ei tietystikään. Mä oon niin tympiintynyt tähän romppasten sukuun. Et, mä oon kyllä miettinyt, siis mä oon välillä mietin, että mihin vitun sukuun mä oon syntynyt. Mut, anteeksi. Saatana, siis tää tyyppi mua eniten. Pirkan olutta. Ihan oikeesti, missä? Mä odotin todella. Nää sanoi tietysti, että huvila on täällä. Ja sitten mä päädyin ajaa tänne saatana hiekkatietä. Mä katsoin, että mihin vitun helvettiin mä oon niinku tullut. Täällä piti olla iso huvila kartano. Nää on tietysti kusettanut mua vittu. Ei yhtään ihmettä, tämmönen suku mulla on tietysti aina ollut. Ja että sellaista, että tää piti olla kartano, sisävessa, hanasta piti tulla vettä, mut ei. Siellä se vittu saatana kusipää, vittu mulkku saatana hymyilee, niin joo, mun serkku. Että tällaista meidän, voi vittu saatana. Tää pitää, siis katsokaa, tällaista meidän pitää käyttää, että hyttyisetkin menee pois. Siis meidän jollaksen kämpässä. Ei vittu todellakaan tommoista paskaa oo. Että et kyllä me niinku ohvia käytetään offia. Siinä, okei, joo, mut kyllä niinku päästään suihkuista niinku, että paluu. Mut joo, me lämmitetään täällä itse saunat puuklapuilla. Ja mä oon venannut sielläkin saatana saunaa 3 tuntia. Mieti, 3 tuntia, Jonne, ihan oikeesti. Hei, ihan oikeesti. Vittu, pikkukakarakin vittu tuolla saatana nukkumassa. Mä oon todella kyllästynyt tähän touhuun. Mä saatan ihan just Artolle, että kenen kanssa on siellä saatana, että miksi sillä kestää niin kauan. Muita tulla tänne saatana lentokoneen ja lähteä takas. Koska mä olin niin tympiintynyt tähän menoon. Anteeksi. Mä sytän toisen vittu älämmän. Vittu kun ei voi kueekaan saatana olla. Joo, sit vittu on se vittu, mitä tää nyt oli, Jack Daniels. No vittu. Joo, hyvä on jo vittu, saatana toi kai toi. Pitäisikö mun piti vielä valittaa tässä. Joo, se sauna. Meidän pitää hyppää vittu järveen uimaan. Et suihkuukaan ei ole, että tää menee tää sydämi tälleen. Mä ikin kuullut tämmöstä paskaa, että sun pitää lämmittää padassa vettä, kylmää vettä hakea sieltä järvestä, sekoittaa ne yhteen, että sä pääset niinku pesee itses. Se vesi tulee letkusta. Ole nyt sinä saatana hiljaa siellä. Mihin meidän puudeli hävisi? Nukkuu tossa tyynellä. No vittu, ihan oikein sillä. Kuva puudeli. Ei oo silkkityynyä saatana sillekään hankittu. Mä oon todella pettynyt, kyllä mun nasu on parempaa rotua. Siis susta ei nyt puhu, anteeksi nyt vaan. Kato mihin mä oon pukeutunut. Mun isoisän isä. Siinä on mummisi isä. No ole nyt sinä saatana siellä hiljaa. Niin joo, sit vittu, mikä tää nyt on? Missä vitossa mun T-boylin hattua? Katso. Niin, joo. T-boylin mainoshattoja pitää täällä käyttää, että hyttyset pysyy loitolla mun. Joo. Mä voin peittää niinku mun pidennykset roikkuu nyt tuolla jossain kuusissa saatana, kun piti nopea lähteä kävelemään sieltä, kun vittu hyttys hyökkää perseeseen. Ne on vittu mun istuttamia kuusia. Olet siinä saatana hiljaa siellä. Onks tää riittää? Ehkä se riittää, joo. Kiitos, joo. Seiskalle vaan terveisiä, että niinku haistakaa vittu.